Tankopää! Ja morjesta sinne YouTuben puolelle. Ja tässä ollaan vielä pikkusen kipienä, niin kuin ollaan tuolta joulukuun puolesta väliin asti oltu, mutta nyt olisi ruottireissulle lähtö käsillä. Ja tässä tuota kelekkaa tankkailtu täyteen, mitä tallissa oli bensoja ja öljysäiliö katsottu. Ja vähän varusteita, mitä reissulle matkaa, työkalua, mahdollisesti vetoliinoja ja ensiapupakkausta ja sen semmoista. Ja sitten tuota, tietenkin varustelaukkuun pikkusen tuota noita varusteita laitella jiirihin ja kenkää ja suojavarustetta ja mitä nyt näitä onkaan. Niin tuonne laukkuun tullut pakkailtua tässä ja sitten pääsee tuossa torstai-aamuna vielä töitä naputella ja töitten jälkeen niin starttaamaan reissun ja otetaan välietappi tuonne Kittilän suuntaan ja siinä vaihdetaan kulkuneuvoa ja mennään yhdellä yhdistelmällä sitten Ruotin lumille. Eipä siinä, lähdetäänpä taittamaan matkaa tuonne tien päälle. No niin, nyt sitä on päästy tien päälle ja tuossa vähän työhommia tehdä ja sitten kävin syöpäsemässä ja tuoven renkaalta tuota vararemmi nappaamassa kyytille ja nyt ollaan tässä painamassa kohti Kittilää ja siinä vaihdetaan sitten kulukinetta ja niin poispäin. No niin, Kittilä häämöt. Iluksimies painelee karku. Jaha, sitä olisi ensimmäisen ajopäivänkin heräilty. Tässä pikkusessa Kaulon kylässä ollaan ja autolla siirrytään tuonne ajopaikoille sitten. Ei eilen illalla jaksanut kuvailla. Juurikin oltiin aika myöhään ja siinä kamppeita laiteltiin ja muuta sen semmoista. Otellaanpa tuolta ekan päivän ajopaikalta enempi sitten. Mitä sieltä löytyy? Äläkä kaaton. Pitäis haalikko. Kääntyy se kylälleen tän. Mikäs vitun kanto siellä? Tarviiko sahaa? Oi, vittu!
No ne varmaan nyt on lämpimä. Kyllä tämä nyt on saatana. Kyllä tänäänkin on nyt kuumaa. Luon tehneille. Kaksi päivää. Saatanan koivikko, en tältä läpikään. Mm-hmm.
enää kohdalla. Helvettiin se meni. Mitä touhua? Pajotan. Tai siis leppuuta. Joo. Tatana, että on hehkeä nuori mies. Otsa poikki tuota vitun karki. Mäki ja lumi vää. Hyvä kuulunen tuo sun telekka, kun tulee kohti. Katoin vaan, mitä kaveri vilikuttaa, mistä tuonne. Vituuttaa. Suunnattomasti. Ah.
Tästä ei ostu niin jousi pystyä. Oho, oliko meillä hyvää päivä? Oli hyvää. Eikä mitään hajonnut. Vissiinkö? Jollakin hajos remmi.